Tähän voi heittää jotain musiikkia päälle, niin ei haittaisi. Kuvata vaikka jotain tämmöstä settiä. Tulloo hyvä. No niin. Välitarkastus, että onhan täällä kaikki kunnossa. Hyvältä näyttää. Moottorihan tätä onneksi löytyy. Veto! Ai että mä nautin! Joo, toivottavasti pysyy härssä. Noin. Look and play. Mitenkä päin? Sille oikeinpäin. Näin. Ei mitään, lähdetään varmaan kaivamaan lapiota näin. Sitten kaivetaan. Lapio jäi kotiin, kun ei ajateltu, että menis tälleen tonne. No, Tomi lähti hakemaan omaa autossa, niin eiköhän myö nykäistä tosta eestä, niin kyllä se lähtee. No, ei edes meikäläisen voimilla lähde. Käytetäänhän tuota. Tuo ei oo vielä ojassa. Ui. Nyt ette nähnyt mitään. Kato, päästiinkö pois? Ei ihan. No niin. Katsotaanhan tuliko mitään damakea. Sen isompata. Tuolta lenkki irti. Tänne laitetaan sitten nippusidettä silleen ristiin. Tulloo hyvä. Ja hei, alkuperäinen värikin tuli esiin. Eiköhän myö tästä lähdetä jatkamaan.
ajelut. Ei nyt ihan hirveästi tullut vahinkoa. Ollaan tyytyväisiä. Ensi video. Mutta tämähän on musta mies. No osa ranskalaisista on alkuperältä afrikkalaisia. Mutta musta mies! Valittelit sä tässäkin asiassa mulle? Miten niin? Mä en tiedä, että sillä on mitään merkitystä. Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Homoja! Vaija hei!